jotka eivät pysty itseään puolustamaan. Oletko sinä valmis kantamaan oman osasi vastuusta? Sotilaan velvollisuudet eivät ole jotain sellaista, joka rajoittuisi vain sotaan, vaan useimmiten keskellä tavallista arkipäivää on aina vaikeinta elää periaatteitaan todeksi. Osallisuus tähän valaan vannoneiden sukupolvien ketjuun on käsky meille jokaiselle unohtaa oma itsekkyytemme ja alkaa tavoitella jotain paljon suurempaa. Itsekkäästä ihmisestä ei koskaan tule täydellistä, eikä kukaan meistä kykene venymään sinne asti, mitä meiltä vaaditaan. Mutta jos ei jaksa yrittää, eikä ole arvoja eikä periaatteita, niin mitä siitä silloin seuraa? Raamattu määrittelee tämän ongelman paljon yksinkertaisemmin kuin minä. Rakasta lähimmäistäsi niin kuin itseäsi ja Jumalaa yli kaiken. Kovimmillaan se on sitä, että pitäisi olla valmis vaikka kuolemaan ystäviensä takia. Yksinkertaisimmillaan se on sen todeksi elämistä, että tee muille juuri sitä, mitä haluaisit, että muut tekevät sinulle. Kumpa me sotilaina, kristittyinä ja ihmisinä voisimme vain muuttua ja elää enemmän todeksi kaikkia niitä periaatteita, joihin olemme juhlallisesti sitoutuneet. Jos me haluamme kunnioittaa menneiden sukupolvien meille jättämää perintöä ja olla aidosti osa sukupolvien ketjua, niin meidän on pakko yrittää. Rukoilkaamme. Herra, siunatkoon teitä ja varjelkoon teitä. Herra, kirkastakoon kasvonsa teille ja olkoon teille armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa teidän puoleenne ja antakoon teille rauhan Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Lauletaan nyt virre.